Moi, mä oon Monika ja tää Kaheli on... Marjut, sä oot hiljainen savolainen. Me ollaan viimeisimmän kauden suurimmat suuripudottajakilpailijat. Kotipudottajien 1 ja kotipudottajien 3. Eli se kuvastaa sitä, että se mihin me ryhdytään, me tehdään niin täpökympillä, että kukaan ei meitä voi. Ja me halutaan osoittaa, että elämä ei lopu, silloin istu siihen. Istu nyt. Me halutaan osoittaa, että elämä ei lopu silloin, kun ihminen täyttää 50. Istu! Näppärästi kävi. Vaan oikeasti aikuisillakin ihmisillä on oikeus seikkailuun ja hauskanpitoon. Me ollaan ihan äärettömän huumoritäysiä, hauskoja, heittäytymiskykyisiä ja aivan kahjoja. Me ollaan ihan kahjoja, aivan urpoja. Aivan täysiä imbesillejä. Mutta se mikä on taattua, niin meidän kanssa ei ole tylsää. Me ollaan ihan älyttömästi panostettu tähän matkaan. Tässä Marju esittelee tätä luukkia. Nyt Marjutin pää lähti ilmeisesti kuvasta. Pyytäisin kiinnittämään huomiota ennen kaikkea viemme Suomea maailmankartalle Dubaihin. Suomalaiset tunnetaan ja muistetaan, kun ketkä meidät tapaa, ei meitä koskaan unohda. Ja AVEC-kilpailussa parhaat jalkineet jalassa. Ja minä panostin aivan isosti tähän isolla kädellä. Värjäsin juurikasvun pois tästä päästäni. Eikö hieno? Mitä sä tälle teit? Värjäsin tän juurikasvun, ettei näy vaaleat. Sä et ottanut sitten vihreitä. Otetaan vihreätä, jos päästään Dubaihin. Tähän käteen vihreätä Dubaihin. Kyllä. Elikkä meidät kannattaa lähettää sinne, että ihmisillä on hauskaa, että me saadaan Suomi maailmankartalle ja vannon, ne jotka on meidän kanssa tekemisissä, ne ei meitä koskaan unohda. Ja mä haluan kysyä yhden kysymyksen. Arvaa minkä takia ihmiset hymyilee, kun ne tulee kadulla mua vastaan. En tiedä. Kun ne kehtaa äänenkään nauraa. Tee! Niin, voi vitsi, sä lyöt vielä ohi. Me halutaan sanoa vielä, että me ei kiroilla. Me ollaan hauskoja. No niin, nyt tämä loppuu Ja tähän. sitten... Siis vapiskaa te muut kilpailijat. Ja Munkkimammat jyrää. Ja mitkä punkkimammat? Munkkimamma. Ai munkkimamma. Jyrää. Mamma munkit ne oli. Mamma munkit jyrää. Niin, elikkä vielä lopuksi halutaan sanoa, että Sami Hedberg ja Niko Kivelä ottaa näistä meidän stand-up-komikasta, niin lähetään. Nyt lähetään.